Hei vaan kaikille ja tervetuloa pitkästä aikaa mun kanavalle. Tällä videolla mä haluan antaa teille vinkkejä silmälasien valintaan värianalyysin näkökulmasta. Ja esittelen hyviä silmälasivärivaihtoehtoja nyt kaikille vuodenajoille tällä videolla. Aloitetaan keväästä, siirrytään sitten kesään, sen jälkeen mennään syksyyn ja viimeisenä talveen. Ja mä oon valinnut nämä lasivärit nyt ennen kaikkea siitä näkökulmasta, että ne toimis mahdollisimman monen asukokonaisuuden kanssa. Eli käydään enimmäkseen semmoisia vähän niin kuin neutraalimpia silmälasivärivaihtoehtoja läpi, mutta joukossa on myös muutamia värikkäämpiä värejä. Ja periaatteessa, jos sä haluat värikkäät lasit, niin sähän voit valita minkä tahansa värikkään värin sieltä sun omasta paletista, ja se näyttää kyllä hyvältä. Ensimmäinen lasiväri, jota mä keväille suosittelen, on vaalea persikka. Vaalea persikka sopii kaikkien keväiden ihonsävyyn erittäin upeasti, ja ne on yllättävän neutraalit lasit. Toinen hyvä värivaihtoehto keväille on kamelin eri sävyt. Myös tämmöiset ruskean sävyt sopii oikeastaan kaikkiin muihin niihin väreihin, mitä kevät voi käyttää, ja toimii silmälaseissa oikein kivasti. Sitten jos haluaa vähän värikkäämmät lasit ja on kevät, niin voisi kokeilla korallin eri sävyjä. Nämä olisi kivoja esimerkiksi just siellä kesäkaudella, kun niissä on vielä vähän enemmän pigmenttiä. Toimii hyvin vaikka punaisten värien kanssa, miksei keltaisten, vähän semmoista voimakkaampien sävyjen kanssa toi koralli. Ja sitten yksi hyvä vinkki vielä keväälle on kokeilla turkooseja laseja. Turkoose on semmoinen väri, että se sopii upeasti sekä sini- että vihreäsilmäisille henkilöille, ja keväille toi tommonen oikein kirkas herkullinen meren turkoosiväri on myös tosi kiva näyttävä vaihtoehto sitten silmälaseiksi. Siirrytään sitten seuraavaksi semmoisiin sävyihin, jotka sopis erityisen hyvin kaikille kesille. Kesille ihan loistava semmoinen perusväri silmälaseihin on taube tai maitokahvi tai latte, millä nimellä sitä haluaa kutsua sitä väriä. Mutta se on siis tämmöinen viileä bacon sävy. Tosi luonnollinen, käy kaikille kesille, erittäin hyvä neutraali silmälasiväri, käy kaikkiin asukokonaisuuksiin. Toinen aika hyvä värisävy kesille olisi tämmöinen siniharmaa värisävy, vähän niin kuin vaaleahkompi sinisen sävy. Tämä on myös tosi nätti, yllättävän neutraali värisävy ja käy erittäin hyvin varsinkin sinisilmäisille kesätyypeille. Viileänsävyiset vaaleanpunaiset on myös tosi kauniita vaihtoehtoja kaikille kesille. Tämä on mun mielestä myös yllättävän neutraali värisävy kesätyypeille. Tietysti jos tykkää vielä vaaleanpunaisesta, niin sittenhän toi olisi aivan ihana värivalinta kyllä. Hieman samantyyppinen kuin toi taube, mutta tässä on sitten pikkasen enemmän vielä sitä semmoista herkkyyttä tai hentoutta tuosta vaaleanpunaisesta sävystä johtuen. Ja viimeinen hyvä värivaihtoehto kaikille kesille olisi kanervan eri sävyt, eli tommoset vähän niin kuin sinipunaiset violetin sävyt. Tämä on myös tosi nätti värisävy, joka taipuu kaikkien silmien sävyjen kanssa hyvin yhteen, eli näkisin noin kanervan sävyistä lasit upeina kaikille sinisilmäisillä, kaikille vihreäsilmäisillä, kaikille ruskeasilmäisillä kesillä. Eli ihan tosi kiva, vähän erikoisempi silmälasiväri teille. Jatketaan sitten syksyn suosituksiin. Ja syksyille ihan huippuja silmälasisävyjä olisi tämmöiset poltetun oranssin tai terrakottan meripihkan ruskean värisävyt. Nämä on niitä syksyn omimpia tosi spesiaaleja värisävyjä ja käy yleensä erittäin kauniisti neutraalina vaihtoehtona kaikille syksyille. Toi meripihka on mun mielestä älyttömän upea, se toimisi varmasti tosi hyvin, ja sitten toi poltettu oranssikin toimii aika lailla kyllä kaikkien asukokonaisuuksien kanssa. Ehkä vielä paremmin niin kuin syys- ja talvikaudella sitten toi meripihka toimii mun mielestä paremmin niin kuin ympäri vuoden, jos miettii myös sitä kesäpukeutumista. Lisäksi oliivinsävyiset silmälasit sopii kaikille syksyille hyvin. Tämä on myös sellainen aika neutraali väri siellä syksyn paletissa. Siinä on vähän enemmän väriä ehkä kuin noissa ruskeissa sävyissä, mutta toimii aika kivasti kaikkien niiden mahdollisten vaatevärien kanssa. Sitten jos haluaa vähän semmoista värikkäämmät värit ja on syksy, ja varsinkin ehkä jos on vihreäsilmäinen syksy, niin noi tommoset kirkkaamman ruohonvihreän värisävyt niin olisi myös aika näyttävä valinta silmälaseihin. Mutta ehdottomasti aloittaisin syksynä noista meripihkan tai poltetun oranssin sävyistä. Viimeisenä vielä suosituksia talville. Ja yllätys, yllätys, kaikki talvet voi käyttää mustaa värisävyä, eli musta on yksi niistä teidän neutraaleista silmälasiväreistä. Todella helppo, ehkä toisaalta myös vähän tylsäkin vaihtoehto, koska se on niin helposti saatavilla, mutta siis hyvä neutraali. Ilman muuta voi valita mustat silmälasit, jos on talvi.
Sitten jos haluaa jotain muuta kuin mustaa, niin kannattaa kokeilla tummansinisiä silmälaseja. Tämä sopii myös kaikille talveille tosi hyvin ja on semmoinen aika neutraali, helposti yhdisteltävissä oleva värisävy. Myös tumma vihreä on upea vaihtoehto talvityypeille. Se on jo vähän erikoisempi värivalinta. Ne lasit tulee enemmän herättää huomioon, mutta tosi tyylikkäät, helppokäyttöiset myöskin. Ja sitten ehkä mun oma suosikki näistä olisi toi tumma luumu tai luumunsävyt ylipäätään. Ne sopii myös talville todella kauniisti. On helposti yhdisteltävissä vaikka just sinisiin, harmaisiin värisävyihin. Erittäin tyylikäs, kiva, vähän erikoisempi värivaihtoehto silmälaseiksi. Toivottavasti tästä videosta oli teille hyötyä. Ja mä pyrin tekemään näitä videoita taas vähän sitä mukaan kun ennätän. Et nyt on ollut vähän tämmönen harvempi tahti julkaista uusia videoita, mutta pysykää kuulolla siitä huolimatta, niin tänne aina välillä tulee jotakin uutta ja toivottavasti mielenkiintoista. Mutta mä kiitän jokaista, joka katsoi tämän videon ja nähdään sitten taas myöhemmin. Moi moi!